Ville, Provinssirockia 2004, millaisilla fiiliksillä? No ihan alright. Vähän väsynyt. Muuten ihan ok. Okay. Joo, mä en nukkunut tarpeeksi viime yöllä. Okay. Mitä on luvassa lavalla tänään? No ei nyt vieläkään mitään muovilohikäärmeitä eikä pyrröjä eikä mitään muuta. Me on täällä niin pitkä aikaa soitettu, että me soitetaan aika kattavasti kaikki levyt läpi ja muuta. Valitettavasti festivaalisetit on aina rajattuja ajallisesti, jotenkin ihan kaikkea ei pääse vetämään. Mutta en mä tiedä, tilannehan, siksi on miellyttävää olla bändissä, koska ei tiedä koskaan mitä tapahtuu. Aivan. Mitä sä oot puuhailla tänä kesänä muuta kuin keikkailla? Nyt sanoit, että sulla on tuossa lomaa vihdoin viimein. Mä ajattelin syödä jätskiä ja hengaa Tähtitorninmäelle ehkä, en mä tiedä. Okay. Mitäs hyviä kesävinkkejä sä voisit antaa meidän netin käyttäjille? Kesävinkkejä tarkoittaa mitä? Siis kesävinkkejä, mitä kannattaa tehdä kesällä. No mitä kesällä kannattaa tehdä? Kyllä kaikki tietää mitä kannattaa tehdä. Ei tiedä välttämättä. Kannattaa soutaa järvellä, kalastella ilman koukkuu, juoda kossua, käristellä soijanakkeja ja harrastaa paljon huonoa seksiä. Okei, mitä sit kesällä ei kannata tehdä? Ei kannata liian kauan olla auringossa, tulee pääkipeäksi. Ei kannata juoda kossua ainakaan samaan aikaan. No sitä ei kannata missään nimessä, ellei jo helvetisti vettä siinä sivussa, mutta ei kannata olla ikävä. Okay. Heippodei kullannupot. Mä oon Ville ja haluan sanoa teille kaikille heippodei uudestaan teille siis Miksin lukijoille eksklusiivisesti. Täältä Seinäjoelta. Pusi hei hei.